lauantaina on kovaa menoja. Kovaa menoja. Lapua Drift Madness. Tullaan sinne porukankaa vähän riftailee, sausagea freesaamaan. Sellaista kivaa puuhaa. Se on niinku jäärada, mutta kesällä. Joo, aivan oikein. Sellainen homma. Mersua melkein kunnossa taas. Joo. Ruotsissa ajoin apulaitehihna. Meni rikki, tai no hajosi ja etuvaunu vähän pomppaili vielä niinku. Videoista löytyy. Ehkä olette kattonut Instagramista. Video tulee nyt. Skrrt! Skrrt! Wobbly boy. Wobbly boy. Joo. Ja niin pitää hitsata vähän stoppareita. Ja sitten ensi kaudella ihan uusi etuvaunu. Ja... Elikkä joo. Ihan normi meininki. Ihan normi meininki. Pikku remppa taas. Pikku remppa taas. Ja säästä. No joo, mutta ei joo. Ennen säästänyt, ei niin hyväks tullu. Oi, thank you. Kiitos. Renato. Hallo.
Jaha. Mennään. Slow the door. Tullu vähän kakia Spriderseihin. Oh shit.